Jumalan rauhaa. Vieraat on lähtenyt ja palataan arkeen. Te ei tarvitse kipaa laittaa tänään päähän. perjantaina täällä oli. Kuinka moni teistä olitte täällä perjantaina? Joo, täällä taisi olla melkein, ei nyt aivan puoletkaan tästä joukosta, mutta vieraat olivat täällä ja oikein mukavaahan meillä oli ja siunattua yhdessä, eikö vain? Tapani oli ihan samaa mieltä. Taisi muutkin olla. No niin, ja muistetaan heitä rukouksia. He pyysivät muistamaan ennen kaikkea, että muistetaan rukouksin Viipurin ryhmää, joka oli, ja sitä yhteisöä siellä Viipurissa. Ja eilen soitti Suojärveltä Piotr Gultsuk, sieltä seurakunnan paimen, ja oli kovasti huolestunut heidän maansa tilanteesta. Hänkin oli kutsuttu viranomaisten puhutteluun ja siellä oli jotakin. Hän ei ruvennut puhelimessa yksityiskohtia kertomaan, koska niitä kuunnellaan noita puheluitakin, niin kuitenkin oli kovasti huolissaan tilanteesta, mikä siellä nyt on, ja pyysi muistamaan heitä ja seurakuntaa siellä rajan takana. Noustaan oikein ylös ja rukoillaan tässä ja muistetaan noita Viipurin ystäviä ja myöskin Suojärven ja muutenkin laajemminkin. Herra, me kiitämme sinua tästä sunnuntai-päivästä, jossa saamme olla koolla. Kiitos sanassasi, mitä olemme jo saaneet täällä kuulla. Kiitos läsnäolostasi, johon saamme luottaa. Sinä olet luvannut olla joka päivä omiesi kanssa. Herra, siunaa todella ystäviä, jotka olivat Viipurista meidän vieraanamme. Herra, me rukoilemme sinun siunaustasi, sinun varjelustasi, sinun läsnäoloasi heidän päivittäiseen elämäänsä tuolla Viipurissa ja siellä, mistä he ovat. Herra, siunaa heitä ja varjele heitä ja siunaa niin, että se työ voi kantaa hedelmää ja sinun tunteminen lisääntyä. Herra, näet myöskin tilanteen tuolla Suojärvellä, josta soitti pastori. Herra, siunaa sinä siellä, auta sinä, Herra. Sinä olet luvannut olla omiesi kanssa joka päivä ja sinä olet voimallinen heitä rohkaisemaan tänä päivänä, kun he ovat tälläkin hetkellä siellä varmaan päiväkokoukseen kokoontuneena, niin anna siihen laskeutua sellainen pyhän hengen rohkaiseva läsnäolo, Herra, niin että tuo seurakunta saa oikein rohkaistua, että heidän ei tarvitse olla pelossa, vaan he saavat tuntea, että sinä Jeesus olet heidän kanssaan niin kuin olet ollut kaikkina aikoina niin kauan kuin evankeliumia julistettu ja seurakuntia on ollut. Sinä olet ollut monissa vaiheissa. Sinä olet aina ollut omiesi keskellä ja pitänyt huolta ja varjellut. Varjele heitä uskossa, anna rohkeutta ja voimaa ja viisautta, Herra, myöskin pastorille siellä tilanteessa, mikä tällä hetkellä on. Ja valtiovallan ote kiristyy ja olot vaikeutuvat. Herra, auta sinä kuitenkin siellä. Kiitos, Herra. Uskoa ei voi kukaan riistää. Kiitos, että siunaat ja autat siellä. Siunaa meitä täällä, Herra. Ole meidän kanssamme, Herra, tänään täällä. Mekin tarvitsemme, Herra, sinua joka päivä. Kiitos, Jeesus, että olet täällä. Aamen. Istukaa, olkaa hyvä. Olen tuosta puhunut Efesolaiskirjeestä ja on jollakin tavalla käytetty ensimmäinen luku ja vähän palautan vain mieliin siitä, mistä on ollut aikaisemmin puhetta, että pääsee vähän niin kuin kärrylle tässä tähän aiheeseen. Ja siellä tuo Efeson seurakunta, joka oli siellä nykyisen Turkin länsiosassa siellä, se oli voimallinen iso seurakunta. Se oli syntynyt lähinnä apostoli Paavalin työn, oli siinä toki muillakin oma osuutensa, mutta varmasti se kaikkein merkittävin osa oli apostoli Paavalilla, joka teki siellä työtä aika pitkään, ehkä pitempään kuin missään muualla. Hän teki siellä työtä ja se seurakunta syntyi ja siitä tuli voimallinen seurakunta. Ja siellä myöhemmin sitten vaikuttivat myöskin apostoli Johannes ja Timoteus ainakin. Ja Efeson seurakunnasta sanotaan aika paljon Raamatussa ja varmasti se on meille sellainen niin kuin opiksi esimerkillinen seurakunta monella tavalla ja kaikki se, mitä siellä tapahtui ja mitä sille opetettiin, se on myöskin meille tämän päivän uskoville opiksi ja voimme siitä oppia.
että välttäisimme virheitä, mitä ehkä siellä on ollut, ja voisimme tehdä sitä hyvää, mikä siellä on ollut. Sitten Paavali kirjoitti myöhemmin vankeudesta, kun ei enää itse ollut siellä Efesossa, niin hän kirjoitti tämän kirjeen, kirjeen efesolaisille, ja siinä hän tuo ensinnä tästä palautan mieliin tästä ensimmäisestä luvusta, esittäytyy, kuka hän on, Paavali, ja toivottaa heille Jumalan rauhaa, niin kuin hänen tapansa, ja armoa Kristuksessa toivottaa heille, ja tuo esille, miten Kristuksessa Jumala on heitä siunannut ja ylistää siitä Herraa. Ja sitten, miten Jumala on valinnut omansa jo ennen maailman perustamista Kristuksessa, ja että me olisimme hänen edessään pyhät ja nuhteettomat, ja että vaeltaisimme rakkaudessa, ja hän on edeltä määrännyt meidät Kristuksessa tähän asemaan, lapseuteen, Jumalan lapseuteen, hänen yhteyteensä. Ja siinä se meidän paikkamme on, ja se on ollut hänen tahtonsa ja hänen suunnitelmansa tämä. Se ei ole lähtöisin meiltä. Ja että me olisimme hänen kunniakseen, niin kuin siellä sanotaan Efesolaiskirjeessä, olisimme hänen kirkkautensa kiitokseksi. Ja hän on lunastanut meidät Kristuksessa ja antanut meille ylenpalttisesti armoa. Toistan näitä johtoajatuksia. Tuo armosana toistuu tässä Efesolaiskirjeessä useita kertoja. Ja tätä armoa hän on antanut meille viisaudeksi ja ymmärrykseksi. Ja siinä ekaluvussa myöskin sanotaan, miten Jumala Kristuksessa yhdisti kaikki, mitä on maan päällä ja mitä on taivaassa. Hän rakensi sellaisen yhteyden, että me täältä syntisestä maasta voimme päästä hänen luokseen, ja on lahjoittanut meille perintöosan. Me olemme saaneet iankaikkisen elämän. Kun olemme tulleet uskoon, niin olemme päässeet omistajiksi, ja hän on antanut meihin henkensä sinetiksi. Ja nyt hän siinä rukoilee ja tuo esille, miten hän toivoo, että Jumala valaisisi meidän sydämemme silmät, että me tietäisimme, mihin toivoo Jumala on meidät kutsunut. On tärkeää, että me ymmärrämme asemamme, että meidät on kutsuttu toivoon, ja mitä me saamme olla Kristuksessa, on tärkeää, että me näemme sen kirkkaasti, että ei tarvitse olla sellaisessa hämäryydessä, että ei oikein tiedä, että olenko minä uskossa vai enkö minä ole, ja varmasti paljon on sellaisia ihmisiä, jotka jotenkin ovat siinä välimaastossa, että eivät oikein tiedä, että mitä ovatko he Kristuksessa ja onko mitä heille tapahtunut. Jumala haluaa, että me selkeästi ymmärrämme sen asemamme. Ja että kun hän valaisee meidän sydämemme silmät, silloin me tiedämme, mikä on se toivo meillä Kristuksessa. Ja sitten tämä jatkuu, tämä toinen luku, tästä luen muutamia jakeita. Ja Jumala on eläviksi tehnyt teidät, jotka olitte kuolleet rikoksiinne ja synteihinne, joissa te ennen vaelsitte tämän maailman menon mukaan, ilmavallan hallitsijan, sen hengen hallitsijan mukaan, joka nyt tekee työtään tottelemattomuuden lapsissa, joiden joukossa mekin kaikki ennen vaelsimme lihamme himoissa, noudattaen lihan ja ajatusten mielitekoja, ja olimme luonnostamme vihan lapsia, niin kuin muutkin. Mutta Jumala, joka on laupeudesta rikas suuren rakkautensa tähden, jolla hän on meitä rakastanut, on tehnyt meidät, jotka olimme kuolleet rikoksiimme, eläviksi Kristuksen kanssa, armosta te olette pelastetut. Ja yhdessä hänen kanssaan herättänyt ja yhdessä hänen kanssaan asettanut meidät taivaallisiin Kristuksessa Jeesuksessa, osoittaakseen tulevina maailman aikoina armonsa ylenpalttista runsautta hyvyydessään meitä kohtaan Kristuksessa Jeesuksessa. Sillä armosta te olette pelastetut uskon kautta, ette itsenne kautta, se on Jumalan lahja, ette tekojen kautta, ettei kukaan kerskaisi. Sillä me olemme hänen tekonsa, luodut Kristuksessa Jeesuksessa hyviä töitä varten, jotka Jumala on edeltäpäin valmistanut, että me niissä vaeltaisimme. Jos luette tätä toista lukua, niin siinä on sellaisia asioita, jotka toistuu. Siinä on sellainen ajatus, että ennen ja nyt. Mitä oli ennen ja mitä on nyt? Ja mitä ennen oltiin vailla,
ja mitä nyt on sitten saatu. Ja Paavali tässä, tämä on semmoinen keskeinen asia tässä luvussa, että mitä todella olimme ennen ja mitä tapahtui. Ja on tärkeää, että me ymmärrämme sen, mitä meille on tapahtunut, mitä me olimme ennen ja mitä me olemme tänään. Siinä on suuri ero, ei vain minun elämässäni ole suuri ero siinä, mitä minä olin ennen. Kyllä sen kaikki voi todeta tietenkin, jotka minut tunsi siellä vetelissä, niin kaikki saattoi nähdä, että ero oli kyllä aika suuri. Kun sellainen toivoton nuori mies, joka hoiperteli umpihumalassa milloin missäkin ja ei ihmiset voineet auttaa, eikä kukaan eikä mikään voinut auttaa ja oli toivoton ihminen, niin kun sain löytää Jeesuksen, niin kyllä siinä aika suuri ero on, kun sitten samat ihmiset näkivät siellä, että nyt menee ihan aivan suoraan kävelee ja näyttää nauravan ja iloisena ja ei ollenkaan horjahtele ja on elämä muuttunut ja paljon muuta, mitä kaikkia käytännön asiaa siitä minun kohdallani seurasi verrattuna siihen, mitä oli ennen ja mitä on nyt, niin kyllähän siinä on suuri ero. Niin että muistan, kun kävin sitten uskoon tultuani lääkärissä ja kerroin siinä lääkäri, jonka vastaanotolla en ollut ensimmäistä kertaa, niin hän katseli minua vähän ja sanoi, että onko se sama mies? Minä tietysti siellä, mitä hänen papereissaan oli, niin oli jotakin sen laatusta, että näytti niin kuin tässä olisi eri tapaus. Minä totesin, että kyllä minä olen se mies. Ja hän ihmetteli sitä, että voi ei aikonut tuntea samaksi. Ja muutos voi olla joskus niin konkreettinen. Ja tällaista muutosta tarvittaisiin täällä Vimpelissäkin monen ihmisen elämässä. Mutta hengellisessä mielessä, Jumalan näkökulmasta katsottuna, kaikille on yhtä tärkeää päästä tähän samaan kokemiseen ja samaan tilanteeseen ja samaan asemaan kuin minä olen päässyt tai joku muu, joka on tullut sieltä elämän syvistä syövereistä ja jolloin se ennen ja nyt, mitä on tapahtunut, se niin kuin tulee se ero niin selvästi, mutta Jumalan edessä on siivosyntiselle aivan yhtä tärkeää päästä kokemaan se, että ennen ja nyt on jotain muuta. Tässä sanotaan, mitä oli tapahtunut. Jumala on eläviksi tehnyt teidät, jotka olitte kuolleet rikoksiinne ja synteihinne. Se, että Jumala tekee eläväksi ihmisen, niin me muistamme siellä ensimmäisissä, ihan siellä luomiskertomuksessa, kun Jumala loi ihmisen. Siellä sanotaan, että hän puhalsi ihmiseen elämän hengen ja ihmisestä tuli elävä sielu. Ja Jumala antoi myöskin sitten varoituksen, että sinä päivänä, jota sinä syöt siitä puusta, mistä ei ollut lupa syödä, niin sinun pitää kuolemalla kuoleman. Ja niinhän siinä kävi, me tiedämme kaikki tämä, mitä siellä tapahtui. He söivät siitä puusta, mistä ei ollut lupa syödä, ja kuolema myöskin seurasi. Hengellinen kuolema, ero Jumalan yhteydestä. Jumala karkoitti heidät sieltä paratiisista, ja alkoi, voi sanoa, sellainen tuskainen kuoleman tie ihmiselle. Ja hän, joka silloin antoi elämän ja hengen, hän voi antaa myöskin uudelleen tehdä ihmisen hengellisesti eläväksi. Me olimme kuolleet synteihimme ja rikoksiimme. Ja siihen tarvitaan uudesti syntymistä. Jeesuksen tykö Nikodemus tuli yöllä ja keskustelemaan. Joskus ihmiset ottavat yhteyttä illalla tai yöllä tai silloin, kun ovat humalassa, kun paremmin uskaltavat. Ehkä Nikodemus tuli yöllä sen tähden, että ei päivällä tullut nähdyksi, että mihin hän menee. Ja tällaisia me ihmiset poloiset olemme ja peljätään ihmisiä. Päivällä kyllä saatetaan olla rohkeita tuolla syntiä tekemässä ja vaikka missä piireissä näyttäytymässä, mutta kun pitäisi ja tekisi mieli lähteä rukoushuoneen kynnyksen yli, niin millään ei rohkeus riitä. Uskon niin, että monet haluaisivat
ja ohi ajelevat ja ajattelin, että olisi se mukava käydä tuollakin joskus, mutta joku näkee pian minut siellä ja mitään ne sitten, jos näin käy, että joku yllättää minut sieltä, joku tuttu. Ja on niin kuin ollaan sillä tavalla ihmisten orja. Ihmispelko panee Paulan. Nikodeemus tuli yöllä ja Jeesus sanoi, kun Nikodeemus alkaa sinä puhua Jeesukselle, että me tiedämme, että sinun opettajaksi tulemisesi on Jumalasta, sillä ei kukaan tee sellaisia tekoja kuin sinä olet, jos ei Jumala ole hänen kanssansa. Jeesus ei sanonut siihen oikeastaan mitään siihen asiaan, vaan hän sanoi, että totisesti, totisesti minä sanon sinulle, teidän täytyy syntyä uudesti. Jeesus ei niin kuin siihen asiaan ottanut ollenkaan kantaa. Hän tiesi kyllä, miten asiat ovat. Ja ei lähtenyt niin kuin tavallaan sivuraiteille siinä tilanteessa, vaan otti Nikodeemukselle vielä tärkeämmän asian esille. Teidän täytyy syntyä uudesti ylhäältä. Ja sitä todella ihmiset tarvitsevat tänäkin aikana. Silloin ihmisestä tulee hengellisesti elävä. Hän pääsee osalliseksi elämästä, jonka Jumala antaa, kun ihminen uudesti syntyy. Ja siihen tarvitaan parannus, kääntyminen Jumalan puoleen, syntien tunnustaminen, Jeesuksen vastaanottaminen, ja siinä tapahtuu uudesti syntyminen. Pietari, tarvitaan myös Jumalan sanan, Jumalan hengen vaikutus, sillä Pietari kirjoittaa, että te olette uudesti syntyneet, ette katoavasta, vaan katoamattomasta siemenestä Jumalan elävän ja pysyvän sanan kautta. Tarvitaan evankeliumin sana Jeesuksesta, joka uudesti synnyttää uuteen elämään ja siinä pääsee osalliseksi elämästä. Tuhlaaja poika, kun hän tuli kotiin, niin hän oli isälle ollut aivan kuin kuollut ja isä siellä sanoi, kun poika oli tullut, että tämä minun poikani oli kuollut ja hän on jälleen elossa, kuinka hän siinä sanoo. Hän oli kadonnut ja on jälleen löytynyt. Isä oli aivan kuin menettänyt poikansa jo mielessään varmaan kokonaan, ja poika oli jo hänen mielessään niin kuin kuollut, mutta hän tuli kotiin ja poika eli. Ja me olimme kuolleet hengellisesti. Kuolema on ero Jumalasta. Se, että me olemme joskus tulleet eläviksi, niin ei se takaa sitä, että me pysymme ilman muuta elävinä, vaan siinä tarvitaan todella jotakin myöskin matkan varrella. Täällä Sardeen seurakunnasta kirjoittaa ilmestyskirjan luvussa 3 näin. Ja Sardeen seurakunnan enkelille kirjoita, näin sanoo hän, jolla on Jumalan 7 henkeä ja ne 7 tähteä. Minä tiedän sinun tekosi, sinulla on se nimi, että elät, mutta sinä olet kuollut. Herää ja valvomaan ja vahvista jäljelle jääneitä niitä, jotka ovat olleet kuolemaisillaan. Ja niin edespäin. Siellä oli nimi, että oli elävä, mutta ei se, että me olemme joskus tulleet uskoon ja olemme tulleet elävästikin uskoon, niin, ja meillä voi olla se nimi, että me olemme eläviä, niin ei se ollenkaan ole itsestään selvää, että me olemme aina eläviä. Me voimme hiipua myöskin hengellisesti. Ja Jumala haluaa auttaa, että me voisimme säilyä hengellisesti elävinä ja palavina. Ja tuosta kuolemasta vielä, että synnin palkka on kuolema. Ja ilmestyskirjan luvussa 20 sanotaan, että tämä on toinen kuolema, tulinen järvi. Siellä on se lopullinen paikka hengellisesti kuolleille ihmisille. Siellä Hesekiel myöskin näki luvussa 37 erikoisen näyn. Siinä oli iso laakso täynnä kuolleita luita. Ja Jumala puhuttelee Hesekiel profeetta, että voivatko nämä kuolleet luut tulla eläviksi. Se oli kuivia kuolleita luita. Niin profeetta sanoi, että Herra, sinä tiedät sen. Ei usko oikein riittänyt sanoa, että kyllä ne voi tulla. Kyllähän se melkoisesti olisi uskoa tarvittu, jos olisi vastannut, että kyllä ne voi tulla. Se oli inhimillisesti mahdottomuus, mutta me tiedämme seurauksen, kun Jumala käski toimia profeetan ennustaa näistä kuolleista luista ja puhua niille, niin tapahtui ihme siinä näyssä. Ne kuolleet luut tulivat eläviksi ja niihin tuli henki ja nousivat seisomaan ylemmäärin suuri joukko. Näin siinä kerrotaan.
He saivat hengen ja tulivat eläviksi. Jeesus sanoi, että ei liha, henki se on, joka eläväksi tekee. Ei liha mitään hyödytä. Kun että ihmisestä voi tulla hengellisesti elävä, siinä tarvitaan hengen vaikutusta. Ja Jumalan henki ja evankeliumin sana on tehnyt meidätkin eläviksi, meidät, jotka olimme kuolleet rikoksiimme ja synteihimme. Että voi säilyä hengellisesti elävänä, niin siinä varmasti jotakin meiltäkin on syytä ottaa huomioon. Alkuseurakunta pysyi keskinäisessä apostolien opetuksessa, keskinäisessä yhteydessä, leivän murtamisessa ja rukouksissa. Siinä oli sellaisia asioita, jotka olivat heti niin kuin mukana ja he pysyivät sen tähden elävinä. Ja varmasti mekin tarvitsemme tänäkin aikana näitä keskinäistä yhteyttä, apostolien opetusta, rukousta, että me voimme säilyä elävinä. Ja sillä tämä aika, missä me elämme, tämä on paha aika ja ei ole itsestään selvää, että me säilymme elävinä ja palavina. Ajattelin, kun näitä mietin, että en tiedä kumpi se, kummat olosuhteet voisi olla paremmat säilyttämään meitä uskossa, vainot vaiko hyvät vapauden ja hyvinvoinnin ajat. En tiedä, jos loppulasku oikein katsottaisiin, että kummissa olosuhteissa meidän uskomme voi säilyä paremmin, niin enpä osaa sanoa. Tiedän sen, että vainojen keskellä monet ovat luopuneet uskosta. Jeesus kylväjä vertauksessa puhuu siitä yhtenä ryhmänä, että kun tulee ahdistus tai vaino sanan tähden, moni lankeaa pois. Ja näin varmasti on tapahtunut. Mutta sitten siinä on myöskin ryhmä, joka kaikki ajan huolet ja murheet tukahuttivat sen sanan. Ja hyvä aika myöskin on omiaan meitä tekemään meistä penseitä, tekemään meistä velttoja hengellisesti ja kaikkia muuta kuin elävinä pitämään meitä. Ja että säilymme todella Kristuksessa ja elävinä, että varmasti siinä on oma haasteensa kaikkina aikoina. Joissa te vaelsitte tämän maailman menon mukaan. Tuo käsite maailma, se on semmoinen vähän ehkä vaikea ymmärtää. Sillä on tietysti eri merkityksiä vähän riippuen mistä asiasta milloinkin puhutaan. Jumalahan on rakastanut tätä maailmaa. Hän rakasti luomakuntaa, ihmisiä, kaikki, jotka hän on luonut. Mutta tässä puhutaan siitä hengestä ja siitä, mikä siellä syntisessä maailmassa, missä ei tunneta Jumalaa, niin siellä on se, on se maailma, josta nyt tässä varsinaisesti niin kuin on kyse. Ja siitä menosta. Ja emme enää saisi vaeltaa tämän maailman menon mukaan, jossa me ennen vaelsimme. Ja siitä meitä varoitetaan roomalaiskirjassa, että älkää mukautuko tämän maailman menon mukaan. Että emme saisi mukautua ja mennä niin kuin virran mukana. Kuolleet kalat menevät virran mukana alaspäin, mutta lohet ja arvokalat, ne uivat vastavirtaankin silloin, kun tarve vaatii. Mutta kuollut kristitty, niin se menee helposti ajan virran mukana, maailman menon mukana, niin kuin ajopuu ja kuolleet kalat. Mutta meidän tulisi olla sellaisia eläviä kaloja, jotka pystymme mennä myöskin vastavirtaan, emme mene tämän maailman mukana. Ja Pietari kirjoittaa, että ette juokse heidän mukanansa samaan riettäyden lätäkköön ja herjaavat. Ja samassa Efesolaiskirjeessä 4. luvussa sanotaan, että ihmiset vaeltavat mielensä turhuudessa. Mielensä turhuudessa. Kyllä niin paljon turhaa on ihmisten mielissä ja eikä sitä nyt voi itseäänkään ihan kokonaan siitä pois ottaa, että kyllä paljon on turhia asioita meidän mielessämme ja jotka ohjaavat meidän elämäämme. Semmoiset väärät ja huonot asiat. Ja vievät meitä monta kertaa huonoihin asioihin, mutta meidän ei saisi olla sellaisia, joita kuljemme oman mielen ja tämän maailman menon mukaan.
Ja sitä maailman menoa ylläpitää, niin kuin tässä sanotaan, ilmavallan hallitsija, sen hengen hallitsija, joka tekee työtään tottelemattomuuden lapsissa. Ilmavallan hallitsija, paholainen, josta Raamatussa sanotaan, että hän on tämän maailman ruhtinas. Muistaakseni Jeesus itse käytti hänestä sellaista nimitystä. Hän hallitsee kuitenkin, hänellä on määrätyllä tavalla myöskin vaikutusvaltaa tässä maailmassa ja näyttää siltä, että aika paljonkin on sitä sellaista vaikutusvaltaa. Ja totta kai se koittaa meitäkin saada jollakin tavalla mukaansa, niin kuin se on saanut ihmiset mukaansa, josta sanotaan, että hän on vanginnut heidän tahtoansa tekemään. Mutta me haluamme pysyä Kristuksessa, niin ei tämän maailman ruhtina silloin saa meitä vangittua tahtoansa tekemään. Ja tässä ajassa se vaikuttaa. Ja Johannes kirjoittaa, että tämä maailma on pahan vallassa. Ja näin se näyttää olevan. Ja Jeesus rukoili ja sanoo siellä ylimmäispapillisessa rukouksessa, että en minä rukoile Isä, että hän ottaisi teidät pois maailmasta, vaan että hän varjelisi pahasta. Hän on pannut meidät tähän pahaan maailmaan olemaan täällä, ja täällä meidän uskomme koetellaan, ja emme saisi kuitenkaan mennä tämän maailman menon mukana ja sen himojen vietävänä. Tässä sanoo, me ennen vaelsimme lihamme himoissa. Meillä itsellämme on jo oman vanhan ihmisemme kautta lihamme himoja ja ajatusten ja lihan mielitekoja. Ja jos ne saavat meissä vallan, niin kyllä meidän huonosti käy. Mutta Herra on luvannut meille voimansa ja apunsa, kun me tahdomme vaeltaa hänen tahtonsa mukaan, niin me voimme pysyä voittajina, voimme voittaa itsemme. Ja siinähän sitä ehkä kaikkein eniten tarvitsemme, sitä voimaa ja kaikkia armoa, että me voisimme voittaa itsemme. Ja aina me silloin toisten kanssa sitten pärjäämme, kun voitamme itsemme, mutta siinä monesti tarvitaankin paljon apua Jumalalta, että me voimme voittaa itsemme. Emme vaella sen mukaan, mikä tuntuu hyvältä. Raamatussa on sellainen ajatus, että jokainen teki jossakin vaiheessa siellä Vanhan testamentin puolella sitä, mikä hänen omasta mielestänsä oli oikein. Mutta meidän tulisi tehdä niin kuin Raamattu sanoo, eikä niin kuin meidän mielestämme pelkästään on oikein. Jos te lihan mukaan vaellatte, Paavali kirjoittaa, niin teidän pitää kuoleman. Mutta jos te hengellä kuoletatte lihan teot, niin saatte elää. Ja tässä että me olimme luonnostamme vihan lapsia. Jeesus sanoi, että joka Johanneksen evankeliumissa 3, että joka uskoo minuun, sillä on ihan kaikki ne elämä, mutta joka ei ole kuulijainen pojalle, se ei ole elämää näkevä, vaan Jumalan viha pysyy hänen päällänsä. Jumala vihaa syntiä ja Raamattu puhuu hyvinkin paljon vihasta ja semmoista väärästä vihasta, sitä ei saisi olla meidän sydämissä. Jumala vihaa syntiä ja Jeesus vihaa syntiä. Jossakin sanotaan, että hän loi vihassa silmänsä heihin. Se oli jossakin synagogassa. Siellä oli fariseuksia, ulkokullattuja ihmisiä, jotka, kun siellä oli joku avun tarvitsija, niin he katsovat oikein nyt kriittisellä silmällä, että mitä tekeekö, rikkoako Jeesus nyt sapatin ja mitä hän tekee tässä. Niin, ja, tuota, niin, että, ja Jeesus näki sen ja näki heidän sydämensä. Hän näkee ne meidän sydämen asenteet ja mielen, mikä siellä on. Sanotaan, että hän loi vihassa silmänsä heihin. Jeesus vihasi sitä julmaa, sitä sellaista fariseusten ulkokultaisuutta, sitä pahaa, mikä oli täyttänyt heidän sydämensä, vaikka he näyttivät kuinka hurskailta. Ja siinä mielessä meidän tulee ymmärtää, että on oikein joskus vihata jotakin sellaista vääryyttä. Ihmisiä meidän tulee rakastaa, mutta sellaista vääryyttä, mitä tapahtuu ja jota hyväksytään, niin meidän ei tule sitä hyväksyä,
vaan joskus olla sopivasti myöskin nuhtelemassa ja sanomassa, joskus on paikallaan sanoa, että ei, noin saa tehdä. Minä olen uskossa, ei tämä käy, tällainen peli. Ja kun joskus voi olla tilanteita elämässä, että me joudumme törmätä sellaisiin asioihin, mitkä eivät ole oikein, ja meiltä ihan niin kuin odotetaan kannanottoa siihen, niin silloin on paikallaan sanoa, että ei ole oikein. Ja voi syntyä semmoinen pyhä kiivaus ja pyhä viha. Kyllähän Jeesus siellä hyvinkin kiivaasti toimi, kun hän ajoi temppelistä ulos rahanvaihtajat ja kyyhkysten myyjät ja sellainen markkinahenki ja sellainen vain kaikki ulkokultaisuus ja se, mikä olisi ollut oleellista ja tärkeää, se oli joutunut aivan sivuun. Ja se, mikä oli jotakin epäoleellista ja sellaista vain ihmisten ahneutta ja muuta, niin se oli tullut tilalle. Ja Jeesus tulee, hän pyhä kiivaus täytti Jeesuksen ja hän ajaa, kaataa pöydät nurin siellä ja en tiedä, jos hän tulisi tänne meidän temppeliin, niin miten hän kävisi meidän kirjamyyntipöydän tai jonkun, en mä usko, että hän nyt sitä kaataisi, kyllä siinä ei ole hyviä kirjoja, mutta voi olla, että jollakin tavalla se monessa paikassa saattaisi mennä nurin jotakin ja joskus hän voi toimia tällä tavalla ja joskus on hyvä, että jotakin sellaista, mitä me olemme pystyttäneet, mitä me olemme ihmismielellä rakentaneet, että hän saa pistää oikein nurin kaikki sellaiset ihmisten rakennelmat ja opit. Ja en tiedä, varmasti fariseukset ja ne myyjät siellä sitten vihasivat Jeesusta todella vielä enemmän sen seurauksena, mitä hän teki. Mutta he myöskin tunnossansa tiesivät, Jeesus teki ihan oikein, hän toimi kirjoitusten mukaan. Ei siinä ollut mitään lihallista kiivautta, ei mitään lihallista vääränlaista vihaa, mutta meidät voi joskus vallata semmoinen vääränlainen viha ja siihen meillä ei ole varaa antaa tilaa ollenkaan. Me muistamme Saulin, joka alkoi kadehtia. Kateus tekee helposti tietä vihalle ja katkeruus, kateus, viha, ne ovat niin lähellä toisiaan ja jos antaa sijaa kateudelle ja katkeruudelle, niin ei se viha ole siitä kovin kaukana. Ja jos sen antaa jäädä sydämeen, niin se viha ei koskaan teetä mitään hyviä asioita. Miehen viha ei tee sitä, mikä on oikein Jumalan edessä, Raamatussa sanotaan. Ja muistamme, miten Saul oli valmis tappamaan Daavidin useita kertoja. Daavid joutui henkensä kaupalla pakenemaan Saulia vuorille ja milloin mihinkin ja ihan vuosikausia. Ja vaikka hän usein tuli näytetyksi toteen, että Daavidilla ei ollut mitään pahoja aikeita Saulia kohtaan, mutta Saul oli, voi sanoa, vainoharhainen ja hän halusi tappaa Daavidin. Katsoin illalla, en katso kovin paljon televisiota, enkä suosittele muillekaan kyllä kovin paljon. Ei siellä, niin minä joskus aikoina, kun meillä ei ollut televisioa, niin joku kysyi, että kun mulla ei ole televisioa, niin mä ajattelin, että no minä laitan sitten, kun minä rupean kuulemaan, että uskovat alkaa uudistumaan television äärellä, niin minäkin laitan sitten. No mutta minä olen joutunut odottaa niin kauan, että minä olen nyt joutunut laittamaan, kun ei ruvennut sellaisia uutisia tulemaan, että olisi uudistunut television äärellä, niin on sitten tullut laittaneeksi. Ja mutta illalla sitten netin kautta katsoin sieltä Areenalta sellaisen dokumenttifilmin, suosittelen kyllä. Siellä kerrotaan Stalinista, jonka tyttären elämästä lähinnä oli tämä dokumentti, ja sieltä Yle Areenasta sen voi ottaa. Ja miten tämä Stalin, miten vainoharhaiseksi hän tuli. Hänen lähipiirinsäkin tuli, siitä tuli hänen vihollisensa, ja hän vainosi ja tapatti täysin syyttömiä ihmisiä, aivan mielivaltaisesti. Ja viatonta kansaa tapatti, Stalinin aikana tapettiin ja vainottiin miljoonia, mutta ihan siitä läheltä, kun viha ja semmoinen vainoharhaisuus täytti tämän Stalinin, niin tapahtui sitten sellaisia hirveitä asioita. Hänen oma tyttärensäkin sitten pakeni maasta ja eli Amerikassa, vaikkakaan ei sitten niin kovin
onnekasta se hänenkään elämänsä ollut. Monta kertaa hän yritti avioliitossakin olla ja monella tavalla elämä ei suosinut häntä sittenkään. Ja voi sanoa, että hyvin onneton kohtalo hänelläkin sitten lopuksi oli, vaikka hän pääsi Amerikkaan ja siellä sai paljon rahaa oman elämäkertansa kautta ja sillä tavalla, mutta kuoli sitten, ei niin hirmuisen kauan sitten taida olla siitä, kun hän kuoli ja sellaisessa köyhäin jossakin hoitolaitoksessa, missä hän sitten kuoli, voi sanoa varattomana ja täysin onnettomana ihmisenä, mutta Stalin tapatti paljon aikalaisiaan ja viha oli päässyt hänen sydämeensä ja Jumala meitä varjelkoon ja auttakoon, ettei viha pääse millään tavalla meihin pesimään. Siellä niin kuin Kain surmasi Aabelin, ja koska hän vihasi tätä veljeä, jonka uhrilahja oli Jumalalle mieleinen, mutta hänen omansa ei ollut. Raamatussa sanotaan, että vihastukaa, mutta älkää syntiä tehkö. Se on luonnollista, että meissä on tunne-elämä ja joillakin se voi tietysti olla, toinen on tunteiltaan vähän niin kuin voimakkaampi ja toinen on vähän tasaisempi. Ja minä ainakin olen semmoinen tunteilla käyvä ihminen, niin myöskin kaikenlaiset negatiivisetkin tunteet, meillä ne kuuluu meihin. Ja meissä on vihastuminen ja sille annetaan, se on normaalia, että meissä voi tulla joissakin tilanteissa sellainen ihan lihallinen reaktio ja voi tulla vihastuminen jossakin tilanteesta, mutta meidän tulisi kuitenkin päästä voittajiksi siinäkin asiassa. Ja Jumala auttaa meitä, jos on kysymys sellaista väärästä lihasta nousevasta vihasta, niin hän auttaa meitä, että se ei saa meitä haltuunsa. Niin kuin siellä Jeesus sanoi Kainille, että miksi hahmosi synkistyy, synti väijyy ovella. Ja sen halu on sinun, mutta hallitse sinä sitä. Vielä siinäkin tilanteessa Jumala antaa ymmärtää, että Kainilla olisi ollut mahdollisuus hillitä ne tunteensa, jotka hänessä oli tullut, mutta hän ei niin tehnyt. Ja näin monta kertaa on ihmiset antavat näiden vihan tunteiden saada vallan ja teot ovat sitten sen mukaisia monta kertaa surullista, kuultavaa ja luettavaa. Monen ihmisen elämästä. Mutta sen hengen hallitsija, joka nyt tekee työtään tottelemattomuuden lapsissa, ja me olimme vihan lapsia, niin kuin tässä sanotaan, mutta Jumala, joka on laupeudesta rikas, suuren rakkautensa tähden, jolla hän on meitä rakastanut, on tehnyt meidät, jotka olimme kuolleet rikoksimme, eläviksi Kristuksen kanssa. Hän on tehnyt meidät eläviksi, niin kuin tuossa jo totesimme. Jumala on laupeudesta rikas, tässä sanottiin, ja se on hyvä tänä päivänä muistaa. Hänellä on paljon anteeksiantamusta. Meitä kehotetaan tulemaan hänen tykönsä Jesajan kirjan luvussa 55. Tulkaa hänen tykönsä, sillä hänellä on paljon anteeksiantamusta. Ja hän on meitä rakastanut ja rakastaa meitä edelleen. Sen suurempaa rakkautta ei ole kenelläkään kuin että hän antaa henkensä ystävänsä edestä. Ja näin hän Jeesus teki. Hän rakastaa. Ja hänellä on laupeutta meitä kohtaan. Laupeudesta rikas. Ja armosta te olette pelastetut. Tässäkin edelleen toistetaan tuo ajatus, että armosta pelastetut. Meille ei riitä varmaan se, että meille kerran sanotaan, että on armosta pelastuttu. Me tarvitsemme, tässäkin kirjeessä se toistuu, tuo armo, ja sitä me tarvitsemme koko elämämme ajan. Me tarvitsemme Jumalan armoa ihan ensimmäisestä hetkestä alkaen. Me tarvitsemme loppuun asti Jumalan armoa. Ilman sitä me emme selviä, eikä meidän tarvitsekaan selvitä. Hän antaa joka päivä meille armoa armon lisäksi, näin Raamattu sanoo. Jumalan armo on ilmestynyt pelastukseksi kaikille ihmisille. Tähän saamme aina palata uudestaan ja uudestaan, niin kuin tässäkin kirjeessä. Ja se on tullut meille tämä armo Jeesuksen Kristuksen kautta. Ja me saamme panna täyden toivomme siihen armoon.
Ja sitten tämä jatkuu, että yhdessä hänen kanssaan herättänyt, meidät on herätetty. Ja meidät on aivan niin kuin sen herättämisen kautta, kun Jeesus herätettiin kuolleista, niin sen tähden meidät on niin kuin hänen ylösnousemuksensa kautta myöskin herätetty. Tarvittiin sitä herättämistä, sitä ylösnousemusta, että meidänkin kohdallamme se tapahtuu. Me elämme nyt jo sitä ylösnousemuselämää, ja se voima, joka herätti Jeesuksen, vaikuttaa meissä tänäänkin, ja saamme elää uutta elämää Kristuksen kanssa. Ja kastehan kuvaa sitä uutta elämää ja sitä vanhan elämän hautaamista. Sen tähden kaste suoritetaan upottamalla, koska siellä roomalaiskirjeessä puhutaan tässä kasteesta, ja että kaste on niin kuin hauta, ja kun ihminen tulee uskoon, niin se hänen entinen elämänsä ja se vanha ihminen, se haudataan sinne kasteen hautaan ja pannaan ihan umpeen asti. Ja sitten kun se nostetaan sieltä, se taas kuvaa sitä uutta elämää, jota me elämme. Jeesus herätettiin kuolleista, niin meidät on myöskin herätetty siitä hengellisestä kuolemasta uuteen elämään, jota me saamme nyt elää Kristuksen kanssa. Ja niin kuin Jeesus, tässä sanotaan hänestä, että hän asetti, meidät on asetettu hänen kanssaan taivaallisiin Kristuksessa Jeesuksessa. Meidät on jo itse asiassa hänessä asetettu taivaaseen. Me saamme olla uskon kautta asetetut jo nyt taivaallisiin. Se vaatii vähän uskoa, että kun me katselemme täällä toinen toistamme, että täällä me vielä palloillaan, niin mutta me olemme kuitenkin jo uskon kautta. Meidät on jo Kristuksessa, kun hänessä olemme, meidät on jo asetettu. Näinhän tässä lukee. Täytyyhän meidän uskoa se. Me olemme jo uskossa asetetut sinne, korotetut. Osoittaakseen tulevina maailman aikoina armonsa ylenpalttista runsautta. Saamme olla turvallisella mielellä. Hän haluaa osoittaa meille armoansa tulevinakin päivinä, tulevina aikoina. Ylenpalttista armonsa runsautta, että ei sinunkaan tarvitse ajatella, että riittääköhän tuo Jumalan armo minulle. Kyllä se riittää, sillä hän antaa ylenpalttisesti armoa, ja armoa armon lisäksi, ja missä synti on suureksi tullut, siellä armo on tullut ylenpalttiseksi. Tulevina maailman aikoina, tässä puhutaan tuommoista maailman ajoista, siitäkin voisi varmasti joku viisas pitää vaikka minkälaisen raamattu tunnin erilaisista maailman ajoista. Sillä ei se ole vain yksi maailman aika, missä me elämme, vaan on erilaisia aikakausia, joista raamattu puhuu. Ja me elämme tätä armotalousaikakautta, seurakunnan aikakautta ja maailman aikojen loppukautta. Paavali kirjoittaa korintolaisille jo silloin, oli alkanut maailman aikojen loppukausi, niin kuin hän kirjoittaa, että teille, joille maailman aikojen loppukausi on tullut. Ja se oli jo alkanut silloin, ja me elämme tätä maailman aikojen loppukautta. Se on varmasti sellainen pitkä jakso, ei se ole vain 10 vuoden tai 20 vuoden aika, vaan puhutaan kuitenkin, jos Paavalin ajoista tänne mitataan, niin siinä on jo pari tuhatta vuotta, ja se on yksi aikakausi, ja sitä edelsi omat aikakautensa. Ja vielä tulevaisuudessakin, kun Jeesus tulee ja hakee meidät täältä pois, niin senkin jälkeen alkaa omat aikakaudet, alkaa vielä täällä maan päälläkin 1000-vuotinen valtakuntakin, sekin on sellainen aikakausi. Ja kerran ikuisuus vielä, että kyllä on monenlaista aikakautta, ja hän tulevina maailman aikoina osoittaakseen armonsa ylenpalttista runsautta haluaa osoittaa meitä kohtaan Kristuksessa Jeesuksessa. Ei ainoastaan tämän ajallisen elämämme aikana, mutta kerran kun olemme hänen luonaan sitten siellä taivaassa, niin siellähän me saamme iankaikkisesti nauttia tästä Jumalan hyvyydestä meitä kohtaan.
Sillä armosta te olette pelastetut, tässä toistetaan sitä. Uskon kautta, sitä tarvitaan. Ei armo ole kuitenkaan niin armoa, etteikö siihen uskokin tarvita. Ja se on armo, se on uskosta, että se olisi armosta, näin siellä Raamatussa sanotaan. Ja sitä Jumala edellyttää, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Uskoa Jumala meiltä odottaa, että uskomme Jeesuksen Kristukseen. Ja sen kautta me pääsemme tästä armosta osalliseksi. Ette uskon kautta, ette itsenne kautta. Ei kukaan ole niin hyvä, että sen perusteella pelastuu. Ei niin onnistunut elämässään. Ja ette tekojen kautta, ettei kukaan kerskaisi. Varmasti yrittäjiä on ollut, uskon niin, moni koettaa, ainakin jos ei nyt kokonaan, niin ainakin osittain. Tekojensa kautta pelastua, että jos pannaan 50% armoa ja 50% siihen sitä omia tekoja, niin tällaisella systeemillä varmasti yrittäjiä on voinut olla, mutta me tiedämme, että ei se näin toimi, vaan armosta kokonaan, 100%, se on Jumalan lahjaa, tässä sanotaan. Ja tästä me saamme tänään kiittää häntä, että saamme armosta olla pelastettuja. Ja sitten sanotaan vielä, ettei kukaan kerskaisi. Me varmasti kerskaisimme, jos me voisimme edes osittain jollakin tavalla teoillamme voi siihen päästä niin kuin osallisiksi. Mutta sitten sanotaan teoista, että me olemme hänen tekonsa, luodut Kristuksessa Jeesuksessa hyviä töitä varten, jotka Jumala on edeltäpäin valmistanut, että me niissä vaeltaisimme. Vaikka justi oli sanottu, että emme tekojen kautta pelastu, niin sitten kuitenkin ihan seuraavassa jakeessa sanotaan, että meidät on kuitenkin luotu hyviä töitä varten. Se on seurausta. Me teemme hyviä tekoja. Ne on Jumala tarkoittanut, mutta emme niiden ansiosta pelastu, mutta Jumala on kutsunut meidän tekemään hyviä tekoja. Ne ovat sitä meidän elämässämme, sitä hedelmää, mitä Jumala haluaa vaikuttaa. Ja Tiituskirjeessä myöskin tulee esille useamman kerran se, miten meitä Jumala haluaa, että meillä tulisi sellaisia hyviä tekoja pelastaakseen itselleen omaisuudeksi kansan, joka hyviä tekoja ahkeroitsee. Ei ne aina ole välttämättä niin suuria asioita, ne hyvät teot. Ne voi olla hyvin pieniä arkisia asioita, palveluksia, millä me osoitamme rakkautta toisille ihmisille. Ja esimerkkinä näistä hyvistä teoista voisi ottaa sieltä Matteuksen evankeliumin luvusta 25, sieltä lopusta, jota minä en nyt lue, mutta jätän sen kotiläksyksi. Voit lukea sieltä, minä ensi kerralla sitten tenttaan, että oletko sinä lukenut, mitä siellä oli ne hyvät teot. Matteus 25 ja jakeesta 34 eteenpäin, niin minkälaisia asioita ne siinä olivat, ne hyvät teot, joita siinä mainitaan. Mutta nyt me käymme päättämään tätä kokousta ja rukoilemme tässä ja kiitämme Herraa, että saamme olla armosta pelastettuja.